ketä täällä on. Vielä kerran nyt! Minkälainen, niin sanoit tuossa, kun juoksit puolimaratonin Helsingissä, tää on vuoden juoksutavoite tällä koko maratonin. Joo, tää on ilman muuta. Piti juosta ensin Milanossa, mutta sitten oli vähän pelikkavaa. Ni har tarvitschippen ordentlig fest på solen. Utan chip, ingenting. Eli tässä vaiheessa muistutus myöskin